No, Ilan yllättävimmistä tuloksista ainakin ehkä mun mielestä vastasi Erik Urholin, joka kyllä niin kuin dominoi täysin Pekka Soikkelia tässä isojen poikien ottelussa. Jotenkin tuntuu, että tässä ottelussa Soikkeli heti alkuun jäi, kun Urholi lähti tosi aggressiivisesti päälle ja 6 minuuttia ottelu kesti ja lopetus tuli sitten heel hookilla ja oli kyllä niin kuin Riku Urholin todellinen suorite. Kyllä, hän oli erittäin vakuuttava. Erittäin vakuuttava. Mites Janne Mononen analysoisi tätä matsia? No joo, kyllä tota noin niin molemmat kaverit tiedettiin kovasti, mutta kyllä niin kuin ennakkoahan oli pedattu niin sanotusti tota noin tonne Soikkelin kulmaukseen, mutta se niin kuin Soikkeli itsekin sanoi tuossa ottelun jälkeisessä haastattelussa, että kaveri oli sen verran nopea, että ei päässyt sitten enää kaikkiin tilanteisiin mukaan, ja niin se taisi olla, että kyllä se Riku oli sitten tosi ärhäkkä ja tosi aggressiivinen ja räjähtävä, upeita jiu-jitsua, varsinkin nyt Rikulta, että Soikkeli jäi kyllä niin kuin selkeästi kakkoseksi tässä ottelussa, että oli oikein upea matsi ja yllättävän niin kuin dominoiva ja jopa lopetus oli hieman yllättävä. En muista nähneeni Rikulta juurikaan heel hookin lopetuksia aikaisemmin, mutta tykkäsin ehdottomasti tästä matista. Minun mielestä parhaita matsia koko korttia. Mistä sä luulet, että tämä johtuu, että Riku pystyi näinkin kovin dominoimaan kuitenkin? Niin kuin sanoit, niin Pekka Soikkelen pidettiin aikamoiseen ennakkosuosikkina tässä. Ehkä se oli semmoinen se räjähtävyys ja aggressiivisuus, millä Riku lähti siihen otteluun. Ja niin kuin Pekka sanoi, niin se ei vaan päässyt mukaan siihen kunnolla siihen otteluun. Vaan näin mä veikkaisin. En usko, että Pekka mitenkään aliarvioi vastustaja tai ei se mun mielestä näyttänyt, että Pekka olisi ollut mitenkään huono päiväkään tai muuta. Riku oli vaan tota, no niin kovempi. Okei. Mites? IPP, ootko samoilla mietteillä vai löysitkö sä jonkun toisen teorian tähän? Joo, no mä pikkusen tänään näköjään toistan itteeni, mutta kyllä se ottelun dynamiikka niin kuin oli tässä vähän samankaltainen, että Riku otti aika niin kuin räjähtävän lähdön tähän matsiin, sai Pekan puolustuskannalle ja piti sen hyökkäysaseman sitten niin kuin loppuun asti, että koko ajan Pekka joutui vaan reagoimaan siihen kaverin hyökkäykseen. Että kyllä tässä niin kuin mun mielestä sellainen toistuva teema oli se, että näissä matseissa, jotka oli hieman niin kuin, jossa se lopputulos oli hieman selkeämpi, niin kaikissa oli se yhdistävä oli se, että niin kuin se ottelun voittaja otti sen matsin hallintaan heti alusta. Että sitä paljon sitä Riku nopeampana ottelijana pysyi liikkeessä, ei antanut sen tota, niin kuin stabiloitua sen tilanteen. Ja jotain roolia näytteli myös se, että Riku varhaisessa vaiheessa pääsi päälle, mikä sitten paljolti tota, nollasi sitä koko eroa, että Pekka olisi ollut hieman tota, isokokoisempi, hieman painavampi, mutta tota, ei paljon päässyt siinä päällä olemaan ja ei päässyt sitä koko eroa oikein siinä hyödyntämään. Niin tämä oli sitten ehkä yksi tekijä, mikä tasotti sitä koko eroa, ja kun Riku oli koko ajan nopeampi ja pysyi koko ajan liikkeessä, niin silloin ne valtit pysyi hänellä. Kenestä, jos mietitään Riku Urholin ja tätä hänen, kuinka dominoi vähän hän oli, ja kun tiedetään muutenkin, kuinka hän on niin huippuottelija, niin jos nyt taas mietitään tulevaisuutta ja tulevia superfighteja ja takakuristuksia, niin Janne-Pekka Pietiläinen, kenet sä haluaisit nähdä, että Riku kohtaisi? Tota, tuleeko ketään nimeä tälleen äkkiseltä
No siinä tietysti on vähän sitä, että Jesseen, veljensä Jesseen verrattuna niin kuin Rikulla ne mielekkäät vastustajat on ehkä vähemmässä, koska se ylempien sarjojen rosteri on vähän ohuempi. Et ehkä niin kuin mulla tulee mieleen niin kuin, no nopeasti niin kuin kaksi, että niin kuin mun ymmärtääkseni Ilkka Outa on jossain vaiheessa voittanut Riku Urholiin. Tästä aikaa tästä kyllä on, mutta mulla on niin kuin sellainen mielikuva, että se olisi niin kuin Lukopainissa voittanut. Ja että tässä olisi niin kuin yksi, ja sitten toisaalta taas Perttu Tepponen on voittanut Ilkka Oudan. Niin nämä kaksi, mutta on myös sanottava tietysti että ei ne, nämä on nyt alhaalta päin tulevia haastajia, että semmoisia niin kuin ylöspäin niin kuin seuraavia haasteita Rikulla ehkä niin kuin Suomen sisältä niin vähän niukasti löytyy, että kyllähän niin kuin varmaan tuossa niin kuin semmoista top dogin paikkaa tällä hetkellä pitää. Pitäisikö tässäkin tapauksessa lähteä katsoa, avata rajat ja etsiä tuolta ulkomaan puolelta vastustajaa? Otetaan vaikka Janne Maunosen kommentit väliin. Niin, kyllä mullekin taisin tuonne takakurustuksen foorumillekin ehdottaa, että Ilkka Outa vastaan Riku Urholin ottamaan, se olisi mun mielestä kaikista mielenkiintoisin. Toki siinä on se ongelma, että Ilkka Outa järjestää noita kisoja ja se, että kahdessa roolissa, varsinkin kahdessa niin stressaavassa roolissa kuin ottelijana ja promoottorina toimiminen, niin se on kyllä yhtä helvettiä, mutta niin yhtä kaikki mielenkiintoinen ottelu se olisi. Perttu Tepponen olisi toinen mielenkiintoinen ottelu, ja varmasti ulkomailta löytyisi kanssa kovia, mutta mulla taas ei tule esimerkiksi ulkomaalaisista mieleen juurikaan tuommoisia isompia kavereita, ketkä sieltä sitten olisi mielenkiintoisia. Niin kuin, ja mielenkiintoisia ja niin kuin järkevästi paikalle saatavia. Olisi siellä vaikka Matheus Dinistä tai ketään tahansa, mutta Jackson Souza. Niin, Jackson Souza, mutta sitten näiden kavereiden saaminen takakorostukseen voi olla, että ei ihan vielä niin sanotusti lompakossa tilavuus riitä siihen hommaan. Jo pelkästään sen takia, että ne tulee kohtuullisen kaukaa. Mutta niin mielellään näkisin Riku ottelemassa, ja ehkä se Perttu Tepponen olisi tässä vaiheessa se kaikista loogisin vaihtoehto vastustajaksi Rikulle. Joo.